Onhan siinä lientä vaikka kuinka paljon, niin mennään vaan. Oli mennyt tuonne toiselle rajalle kaikki. Niin sinne vaan menee. Todella on täynnä tämä pitää. Nyt alkaa riittää, kun kansi vaan siihen. Euro kipa. Nyt 2,5. Tämmöisen kato mikä palakin. Euro. Mitokana saa tuota niin. No niin. Hyvä. Annaanko samalle laukalle? Samalle laukalle. Ja tuliko kapittaa? Just ei kerkes panna rostia. Simo riistautui Simon kyllä metsästysseuraa 50-vuotisjuhlan ansiosta ja voi todeta, että olette päässeet miehen ikään seurata. Onneksi olkoon. Sitten tästä taulusta sen verran toiminnanohjaaja eilen aika tuore. Se on lämmin. Se on lämmin. Joo, hyvät veljet. Tietenkin on erittäin miellyttävää olla tällä paikalla varsinkin, että mitä työtä te teette. Se on tietenkin ollut mahdollisuus aika pitkän elämän aikana seurata jopa tämän järjestön syntysijat ja jopa pikkuseurat ovat toiminnassakin mukana. Ja kun nämä veljet tahtovat, että saisin tulla vielä tämmöisen osoituksen tekemään, niin teen sen erittäin mieleen. On kovin paljon turhaa teidän aikaa. Minullahan sitä kyllä on, kuitenkin sen sanon, että olen jälleen urani huipulla, että saan olla tällä paikalla seisomassa. Paitsi että saan olla tässä työssä, niin myöskin täällä herää mulle niin paljon muistoja, mitä teitä isillä olisi ollut. Sikäli tuossa vuoden-aikana vähän mahdollisuuden. Ja en osaa muuta kuin sanoa meidän kaikkien vanhempien ja ennen kaikkea sotaveteraanien puolesta. Myöskin sitä muistuttaa tuo muistopili, mikä tuolla on. Se sanoo paljon ja se sanoo meikäläiselle tietenkin eniten. Kaikki ne miehet, jotka tuosta lähtivät, olivat tuttuja ja hyvin suuri osa oli sitten sankarikuolemaan sieltä paljon kirkkotarhoista. Koitetaan pitää te nuorempina niin kauan pystytte niin näistä asioista huoli, että niistä muistetaan. Koittakaa silti hoitaa sitä vakanssia, mitä hoitaneet ja jaksatte. Se on myöskin hedelmällistä ja yhtä ihmisten kasvattamista. Myöskin kuuliaisuuteen, jos saa sen viranhoitolle, että
En usko, että on kovin paljon salakaatoja tarvinnut tutkia enää. Teidän järjestötyö on niin tehokasta. Se on myöskin valistustyötä. Kiitoksia meidän sotaveteraanien puolesta. Luovuttaa tämmöisen puolesta. Niitä kertyy näköjään niin paljon ja siinä No niin, te saatte kaikkia niitä varten. Onnittelut. Kiitos. On meille kunnia, että me vielä saamme teidät kutsua tänne ja kyllä me varmaan niin kauan kuin me ollaan, niin me pidetään huoli, että te olette aina tervetulleita meille. Kiitoksia ja tervetuloa. Kiitoksia ja on mukava, että me meidän yhteisöllä toimii. Me koitamme nyt omalta ammattityöstä tällä ja muistakaa niitä naisilla. Tervehdysnuoret miehet. Terve! Laajojen edustajien puolesta minulla on ilo toivottaa Juhlivalle seuralle ja sen ykkösmiehille hyvää jatkoa. Yhteistyöhän meillä on minun käsittääkseni pelannut hyvin tähänkin asti ja toivotaan, että se jatkuu myös eteenpäin. Puheenjohtaja oli Määrä Kullanilta, soitti vartijavara 2, että hän on hirveän hauska ja niin mutta se päätyy tyytyväinen rahastoon. Mutta onnea. Kunnan puolesta lämpimät onnittelut Juhli johdosta 50 vuotta aika. Teitte arvokasta työtä ja etti sanotaan eläkkeelle ja muuta, niin aina se on hienoa, niin metsästysasia ja muuta. Ja Simon kunnan asia on niin sillä lailla, että on luvattu tai on ajateltu kukat vaihtaa tuohon kenttäkeittiön luovuksi. Että niin sillä lailla siinä niin laskukuntaa siitä ja muuta, niin oikein paljon onnea kunnan puolesta ja tässä on sitten tämä toinen asia. Maksniemen erämiesten puolesta lämpimät onnittelut. Maksniemen erämiehet on perustettu 52 ja pikkusen niin vanhempia, mutta tosiaan niin halutaan tämä viiri tai antaa niin silloin luovuttaa teille ja siitä on niin iloa ja menestystä arvokkaista työstä. Tuossa vähän niin kesäänpäivän kaupungilla ja muuta metsästysseuran asioissa, joita aina joku hoitaa asioita. Tämä on vähän niin kuin sinusta tullut seuraa, että se joku hoitaa tässä. Kiitoksia arvokkaasta työstä, mitä teet. Tätä kannattaa tehdä. Ja me on saatu ehkä jotain kokemustakin ihan minunkin kautta teistä, kun mä oon tullut 67 jäseneksi teidän taimellissa. Ja sittenhän me tämä yhteistyö on ollut kuitenkin tuo jollakin lailla muussakin tiimihommissa ja petohommissa on toimittu siinä yhteistyössä. Jos petoja ruvetaan pyytämään, niin meidän seurat käyttää yhdessä. Ei mulla sen kummaa, mutta toivotaan, että tämä yhteistyö ja hyvä seuran yhteistyö ja sopu ja nyt onneksi olkoon. Juhla
annetaan me siellä puolesta vain kiitoksia ja kyllä mä uskon, että se sopuu saa. No, hirvihommista joskus keskustellaan, mutta niistähän sovitaan sitten, kun keskustellaan. Niin, no joo, se on taas eri juttu se meidän yhteiskunta, että siellä tiputaan, että seurat ei ole niin se on hyvä yhteisö. No, mutta ei siitä ole seurauksenahan se yhteislupa. No niinhän se tukee. Joo, hyvä. Ei muuta kuin onnea ja menestystä toivoa ympärillä. Ilo ja kunnia Tami kenen muistaminen teidän 50-vuotta Tavokkään metsästysseuralle. Tämä muistaminen on semmoinen, mitä seura voi säilyttää tai käyttää paljon. Kiitetään hyvästä yhteistyöstä ja toivotaan, että se jatkuu. Kiitoksia metsästysseuralle ja mulla heräsi aamulla semmoinen ajatus, että kun teillä on niin hyvät maapiasuolta, on vähän metsästäjiä, niin voisi olla meiltä alaseurata. No niin, se on alkanut sitten nuorelle 50-vuotiaille seurata. Kaleri, jossa on voinut enemmän kertoa, ja tuntee paremmin. Mehän ollaan sisäolossa. Alun sama se. Sitten pari vuotta jälkeenpäin. Ensimmäinen arvotaan se, joka ei ole iso liha, vaan tämä pais. Niin. Kuka on vapaaehtoinen? Pian sinä Antti. Joo, minä. Ja se en mä katso sinne päin. Enkä mä yllä, jos sä noin korkealle päästä. Ja tämä on vaalean sininen, missä on raitoja. Kaikki vaalean siniset nostaa käin pystyyn. Joo, se on pantu pikaliimalla. Ja 15 sekunnin pikaliimalla, kun sillä kun liima oli kerkiä miettiä vielä, että mitä teki. Joo, on.
Numero 78. Vaalean sininen. Se on raita. Raita sininen. Pitäisikään muistaa omasta taskusta. Minä otin 100 liha-arvolla nyt seuraavana. Ja Anna tämmönen. Oikein tosi iso. tämä on keskustan väri aivan selvästi. Mulla on vihreät. 27. Ei ole se väri. Ei väärä. Nämä voitot kyllä sitten on yhdet luokannotiserveille. Joo, lounaan. Ja jos ei täällä paikalla nyt, niin sieltä sitten näkee kukaan voittaa. Tai mikä numero on? Joo. Joo. Se lihapaketti on mun himon sisäfilettä. Oliko tuo 7 kappaleita, 27 kiloa? Joo. Väärinpäin. Ota sieltä. Kyllä sen näkee, että Simo on maalaisten pitää ja toinenkin vihreä arpa. Se on 12. Vihreä 12. Kalevi. Onneksi Ota tämän, niin saat tuon lapun aivan. Joo, sillä lailla. Jollain jälkeen sitä saa pitää. Se on tulla syvällä pakkaleella. Pitää käydä Arvoisat kutsuvierat, maanomistajat, metsästäjät ja kyläläiset, toivotan teidät sydämellisesti tervetulleeksi tähän Simokylän metsästysseuran 50-vuotisjuhlaan. Paljon on vettä virrannut Simojoessa 50 vuodessa ja monta metsästäjää on poistunut keskuudesta. Suurin kiitos siitä, että metsästysseura toimintaa ja metsästystä on Simokylällä voitu harjoittaa näin pitkään. Kuuluu teille maanomistajat. Koska olette luovuttaneet maanne meidän metsästäjien käyttöön ja saatte korvauksen vain hirvivahinkojen säätelyn myötä metsävahinkojen vähenemisellä. Ja onhan sitten nämä jokavuotiset hirvipeilät. Suuri kiitos kuuluu myös teille metsästäjille, että olette harjoittaneet metsästystä siten, ettei siitä ole tullut haittaa eikä vahinkoa maanomistajille ja että hyvä sopu on säilynyt. Samoin annan kiitosta hyvästä ja rehtistä ilmapiiristä, joka valitsee seuran jäsenten keskuudessa. Ja eritoten siitä, että kaikki jäsenet ovat tasavertaisia metsästäjiä. Yksi tärkeimmistä Simonkylän metsästysseuran jokavuotisista tapahtumista on nämä juuri nautitut hirvipeijaiset. Peijaiset järjestää hirvimiesten vaimot yhdessä hirvimiesten ja Simon Pirtin talkooväen kanssa. Suuret kiitokset teille naiset, että olette joka vuosi jaksaneet olla mukana tukemassa metsästysharrastustamme. Ruoka ja muukin järjestelyt ovat aina olleet erinomaisia. Niin tänäänkin, vaikka ruoka jouduttiin olosuhteiden pakosta laittamaan kenttäkeittiössä. Kiitos vielä emänti. Simolaiset, suomalaiset ovat perinteisesti olleet metsästäjäkansa. Onhan metsästämällä ennen saatu merkittävä osa elämästä. Nykyaikana metsästys on painettu pääasiassa hirvenmetsästykseen.
ja on harrastuspohjaista. Hirvenlihalla on kuitenkin nykyaikanakin myös taloudellista merkitystä, sillä kaadetaanhan Suomessa 66 000 hirveä ja Simon riistanhoitoyhdistyksen alueellakin yli 500 hirveä. Hirvenmetsästyksellä on taloudellisen hyödyn ohella merkittävä osuus hirvien liikenteen aiheuttamien vahinkojen torjunnassa. Uutena haasteena on tullut pienpetojen kurissa pitäminen siten, ettei ne levitä kapia ja muita sairauksia kotieläimille. Metsästysseuratoiminnan ja yleensäkin metsästyksen uhkakuvana voidaan pitää ikärakenteen vanhenemista. Nuoria pitäisi saada mukaan. Aselain muutokseen olen pettynyt, kun 15-vuotiaiden metsästyksen aloittamista vaikeutettiin. Tervetuloa mukaan seuran toimintaan sekä metsästysharrastuksen pariin. Metsästysreissuilla saa sopivasti mielekästä liikuntaa, vähän metsästysjännitystä ja mikä parasta, metsässä samoillessa arkiset huolet unohtuvat, mieli virkistyy ottamaan vastaan arjen haasteita. Metsästysharrastus sopii myös naisille. Aloittamaan ja tutustumaan metsästyksen saloihin pääsee suhteellisen pienellä panostuksella. Metsästystä voi suositella siinäkin mielessä, että se on yksi harvoista harrastusmuodoista, joka ei tarvitse yhteiskunnan apua. Päinvastoin metsästyskorttivaroilla, hirvenkaatolupaa-maksuilla valtio maksaa hirvituhoja sekä petovahinkoja. Parhaimmat kiitokset kaikille, jotka olette olleet mukana tai tukeneet Simonkylän metsästysseuran seuraa sen 50 ikävuoden aikana. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Vielä kerran tervetuloa juhlaamme ja nautitaan yhdessä olosta. Muistoja Pohjolasta ja toinen laulu on niin Sorsan metsästä.
varmasti mulle tuttu. Tässä on sitten loppua aina semmonen, että mutta vaatiihan miehiä taistelukin. Saati sorsan metsästys, niin yleisö laulaa sen aina matkassa. Tuotapa se Antti se alku, tai Ville kanssa. Tartteko Väinö lase? Tartteko lase? En, minä joko vannaksi tunnisin. Minä soitan sen alun sen tauon. No niin, joo. Oli myös yö, oli sellainen yö, jolloin sorsia kahtalo hetki oli, ja me rannalle hiivittiin, Oli viistokivi, meitä miehiä oli kaikilla matkassa tossarissa, ilma pössystä pertaaniin. Kello 12 alkoi se leikki, ensi paukun sai kinttusa Heikki, mutta vaatihan miehiä taistelukin, saati sorsan metsästys. Sorsat ui, sorsat järvellä ui, ja ne kauhusta varmakin halvaantui, kun ei lähteneet lentämään. Ja me vaan toki vaan, ja me veikkoset vaan, käytiin sorsia innolla vainoamaan, mutta saatui sattumaan. Kyllä sattuimme kuulansa Julle puolesta soi sama mulle, mutta vaatihan miehiä taistelukin, saati sorsan metsästys. Pauke soi, tuki soi, poika yössä jo soi, tuli uutu ja hakka jo päälle hoi, pankaa sorsia matalaks. Lieska löi, tuki löi, lieska piipusta löi, joku hengessä sorsinen paistin jo söi, joku toinen jo vissiin kaksi. Käsi granaatin sokka kun aukes, ja se Eemelin nyrkissä laukes. Mutta vaatihan miehiä taistelukin, saati sorsan metsästys. Jyski maa, rantamaa, jyski rantajamaa, ilman jysketä, koska ne sorsia saa, eikä helpolla silloinkaan. Sorsa päin, tikipäin, sorsan ahkoja päin, vihan vimmaan, kylvimme lyijää näin, eikä peli jätty ensinkään. Ranta törmältä lipsahti Kalle, vartti tunniksi aaltojen alle, mutta vaatihan miehiä taistelukin, saati sorsan metsästys. Nousi aamuinen koi, ambulanssi kun meidät jo kaupunkiin toi. Lasarettiin me mentiin niin. Siellä toki sairaalassa paju, pääsä paikan ja lasten sai katkennut suu. Kallen ilmakin pumpattiin. Ja kun tohtori tikkelä neuloi, niin hän mietteessään ilmoille seuloi, jotta vaatihan miehiä taistelukin, saati sorsan metsästys. Arvoisa metsästysseuran puheenjohtaja, johtokunnan jäsenet, hyvät juhlavieraat, miehet ja naiset. Omassa ja MTK:n eli maa- ja metsätaloustuottajain keskusliiton puolesta lämpimät onnittelut juhlivalle metsästysseuralle. 50 vuotta on komea taival takana ja tuossa kun sain käsini joku aika sitten, että minulle toimitettiin, kiitos vaan, ja tuonne historiikki, mistä tähän myöhemmin kuultiin, niin
sitä lukiessa niin kyllä miettii, että 50 vuotta, vaikka se varmaan taaksepäin ajateltuna on nopeasti menevä aika, niin kuin vuosikymmenet kuluu, mutta kyllähän tämä kylä ja Simo ja siinä samalla Suomikin niin on valtavan matkan menneet 50 vuoden aikana. Onko suunta hyvä, ainakaan onko se kaikissa suhteessa hyvä, niin siitä meillä jokaisella on tietenkin omia mielipiteemme, mutta ajan pyörää ei taaksepäin voi pyöräyttää. Paljon hyvää nämä vuodet ovat varmaan myös meille tuoneet. Tuossa kun ohjelmaa katson, niin siinä että samaa sukunimisiä oli monta ja kaikki varmaan ihan tuttuja olla, niin tässä esittäydyn. Eli olen Marttilan Juha Antelun puheenjohtaja ja olen kyllä sitten itse tuosta naapuriseuran puolelta, eli tuolta Alajoen puolelta. Tosin sukujuuret kyllä vahvasti tänne Simon kylälle päin tuovat. On todella hienoa, kiitoksia kutsusta, niin näin suuren arvovaltaisen yleisön edessä olla puhumassa. Täytyy mennä oikeastaan lähes kuukauden päivät taaksepäin, kun vähän vastaavaa tuntua olimme silloin koolla tuolla Helsingissä kisahallissa, entinen messuhalli siinä Mannerheimintien varressa. Sieltä oli reilu 1000 maakunnan ihmistä, maaseudun yrittäjiä paikalla ja koko tämän maan poliittinen johto, pääministeri ja valtiovarainministeriä myöten. Sen tilaisuuden viesti oli vihreä kasvu. Siinä muistutettiin päätöksentekijöitä siitä, että tämän Suomen suurten luonnonvarojen, ja voisi sanoa, että ennen kaikkea uusiutuvien luonnonvarojen, niitä mitä meidän metsät, niitä mitä meidän pellot tuottavat, niin niiden varaan voidaan rakentaa aika paljon. Aika paljon hyvää, niiden varaan voidaan rakentaa suomalaista hyvinvointia pitkälle tulevaisuuteen. Ja uskallanpa myös väittää, että kun nyt mietitään, mistä tulee se uusi Nokia, joka tämän taantuman jälkeen meidän maamme kasvuun vetää, että ei kukaan tiedä, tuleeko ehkä tällaista Nokian tasosta tai näin mittavaa ei ole tulossa, mutta miksei tulisi vähän pienempiä, vaikka useampia, niin mistä se tulee, niin kyllä minä uskallan sanoa, että aika hyvä veikkaus ja hyvin perustettu veikkaus on, että ainakin eniten mahdollisuuksia on meidän luonnonvaroja käyttävillä toimialoilla. Nämä on isoja toimialoja jo tällä hetkelläkin edelleenkin. Kun tässä on maailman myllertynyt, niin on nähty, että se Suomen metsäjalka vaan on aika vahva edelleen. Ja kun tässä otetaan huomioon ympäristön suojelua, kaikkia tätä uutta tekniikkaa, mitä luonnonvaroihin liittyy, ja kun joka tapauksessa edessä on se maailman herääminen jossain vaiheessa, että tämä nykymeno ei voi jatkua, niin siinä on semmoinen ala, mihin kannattaa panostaa. No tätä viestiä vietiin eteenpäin ja toivottavasti itää sitten hyvässä maassa. Se ensi keväänä nähdään, kun vaaleihin mennään. Mutta tuossa ensi kevään aikana, kun se eduskuntavaali into nousee ja ehdokkaita kylillä kiertää, niin kyselkää ja muistuttakaa tässäkin puolesta. Mutta sitten kun tästä luonnonvarataloudesta puhutaan, niin ehkä liian vähälle, se pitää myöntää, niin jää sitten tässä niin metsästys ja riista. Hirven liha on taatusti se ylivoimaisesti, millä on taloudellisesti eniten arvoa, mutta en minä oikeastaan sen lihantuoton varaan tätä laskekaan, mutta oikeastaan kun ajatellaan sitä, että miten ne ihmiset pysyvät maaseudulla, niin mikä onkaan se tärkeämpi kytkös tämän nykyään moderni ihmisen usein, joka tie useasti kaupunkeihin on vienyt ja sitten maaseudun välillä kuin metsästys.
niin kuin avauspuheessa tuotiin jo esille, niin ei meillä montaa ammattinsa puolesta metsästävää tai sen elantonsa puolesta leivän eteen metsästävää tässä maassa enää löydy, vaan metsästys on paitsi harrastus, niin se on tätä paljon kaivattua ja puhuttua sosiaalisuutta ja yhdessäoloa, jossa meidän nämä rakenteet on aika lailla menossa uusiksi ja varsinkin maaseudulla. Mutta teitä on monenlaisessa järjestötoiminnassa mukana olevia ihmisiä, niin kyllä se väki yhteisistä riennoista, niin jos ei kaikonnut ole, niin paljon kovemman takana on saada ihmisiä kasaan. Tämä näkyy puoluetyössä ja kaikessa järjestötoiminnassa. Mutta oikeastaan tässä niin yksi poikkeus löytyy, ja se on metsästykseen liittyvä toiminta, metsästysseuratoiminta. Ja kyllä tämäkin päivä täällä Simonkylällä sen näyttää, että kun pannaan pyörät pyörimään, niin väkeä on liikkeellä, ja tämä on semmoinen juttu, mikä yhdistää erilaisia suomalaisia kansankerroksia, mitä parhaalla tavalla. Pidän sitä Helsingin tilaisuudesta vielä sen verran, mennään metsään tässäkin jutussa, niin kertoa. Siinä on semmoinen pientä semmoista velikultamaisuutta tai pilkettä silmäkulmassa, ja ajateltiin, että tarjotaan helsinkiläisille lahja. Ja siinä oli ihan vakava taka-ajatus, eli kun mitenkä se sananlasku meneekään, että mitä vanhat miehet aina pelkää, niin hän pelkää, että Suomesta kuuluu. Ja vanhat naiset pelkää kuulumasta, että halot loppuu. Niin, sehän ei pidä paikassa. Suomessa puuta riittää, haluttiin siitä muistuttaa, ja toisaalta oikeastaan haluttiin kiittää myös Helsinkiä siitä, että Helsinki on tehnyt todella viisaita päätöksiä. Päättänyt lähteä korvaamaan kivihiiltä uusiutuvilla energialähteillä. Ja toinenkin viisas päätös, ainakin 2 viisasta päätöstä on Helsingissä tehty. Toinen on se, että siellä poliittisilla päätöksillä aletaan käyttämään lähiruokaa ja luomuruokaa kouluissa, päiväkodeissa, sairaaloissa, siis todella mittavia määriä. Niin tässä on vähän kiitoksen paikkakin tässä oli. No me ilmoitettiin lehdessä ja tuotiin 15 kuutiota, iso autokuormaallinen, niin sinne parkkipaikalle halkoja tai klapeja tai pilkettä. Sitä Helsingin Sanomissa 3 viikkoa kinasteltiin, että mikä se oikein nimi on. Mutta semmoista takkapuuta kuitenkin. Ja voitte arvata, kun se 15 minuuttiin siitä, siis katosi se pino. Ja se teknologia, millä sitä haettiin, oli, että kauppakassien kanssa. Yksi oli semmoinen oikein koneellistanut se homma, että oli kaupasta hakenut ostoskärryt semmoiset, että tuli niiden kanssa ja vähän enemmän tavaraa, mutta siinä aika säpinä kävi. Ja jälkeenpäin, kun ajattelin sitä niin vastuullisena järjestäjänä, niin oikeastaan kädet piti ristiä, ettei enää vahinkoja tullut, kun siinä oikeastaan niistä haloista ihan taisteltiin. Että puuno ja metsä Antimilla on kysyntä. No kun tämä puukysyntä nyt on hyvässä nousussa, niin on nousussa myös metsästysharrastus. Kyllä minä uskallan näin väittää. Ainakin itse olen tuolla, kun suurin osa ajasta niin Etelä-Suomessa vietän, niin huomannut sen, että kun erilaisia yhteistyötahoja vastaan tulee, niin siellä on semmoista vasta metsästämään alkanutta ihmistä tulee paljon vastaan ja paljon semmoisia, joilla on semmoinen kipinä ja into, että joskohan nyt aloittaisi sellainen kysellään, että mitä se touhu on. Ja todella ilahduttavaa on ollut se, että naisia näihin piireihin tulee enemmän koko ajan. Tietenkin onhan tämä aika äijävaltaista vielä, mutta suunta on ehdottoman hyvä. No tosiaankin tässä hyvässä yhteistyössä niin hirvikantojen kurissa pitäminen on ihan avainasia. Näistä vuosituhannen vaihteen huippukannoista on tultu reilusti alaspäin, eli metsästäjät ovat ottaneet tämän asian tosissaan. Täällä Pohjois-Suomessa, ehkä ja vielä Kainuussa lisätään tuon Pohjois-Pohjanmaan, niin on vielä jonkun verran ongelmia, mutta suunta on ollut erittäin hyvä viime vuosien
No totta kai koko ajan pitää eteenpäin mennä ja uutta keksiä. Ja nämä nyt niin metsästykseen liittyvien etujärjestöjen osalta niin meillä on ollut todella hyvää yhteistyötä. Varmaan huomasitte suurin osa teistä, että otimme viime keväänä MTK, Metsästäjien keskusjärjestö ja Metsästäjäliitto yhdessä kantaa siihen, että hirvilupia haetaan riittävästi. Mä uskon, että se tahtotila on vahva, mutta toki ihan kannan määrittämiseen liittyen, niin sitä keskustelua käydään todella paljon, että mikä on se oikea malli ja kuinka oikein ne osuu. Ja tietenkin tässä, jos leikkiä lasketaan hieman, jos se sallitaan, niin kyllähän riistanhoitoyhdistyksen kokouksella on käytännössä neljä mallia, mistä voi sen kanta-arvioon ottaa sen, kun päätöksiä tehdään. No, tässä on koko ajan työtä käynnissä ja meilläkin ollaan painetta tulee, että tässä on oikeastaan Pohjois-Suomen metsänomistajien liitto on ollut hyvin aktiivinen MTK päin koko ajan ja sieltä on vaadittu, että vuokrasopimuksiin pitäisi lähteä tiukemmin ottamaan kantaa siitä, miten kannan hoidosta sopimustasolla pidetään huoli. Se ei ole ihan helppo juttu. Ymmärrän tässä hyvin sekä metsänomistajia että metsästäjiä ja tässä meillä on työryhmät työskennelleet aika pitkään ja uskon, että kun näitä maanvuokrasopimuksiin liittyviä suosituksia, niin siitä hyvässä yhteisymmärryksessä niin saadaan ihan tolkku ja kantoja. Se ajatellaan, mutta kyllä siinäkin se kärki on, että tämmöistä arvostusta, jotta niihin päästään, niin osaamista ruoan suhteen on lisätty. Ja tässä nyt on ihan konkreettisia esityksiä, kotitalousopetusta lisää kouluihin. Kouluja se muuten itsekin olen sitä sukupolvia, että osataanko tässä enää omille lapsille mitään opettaa, että yleensä kouluihin valitettavasti pitää katsoa, että taitaa isoäideissä olla nykyisin sitten, jos halutaan tämä uusi kasvava sukupolvi saada taas oppimaan siitä, miten hyvissä raaka-aineissa tehdään hyvää ruokaa, niin isoäideille ja kouluille se haaste pitää heittää. No, uutena elimenä meillä on tulossa riistakeskus, valtakunnallinen riistakeskus, eli nämä riistanhoitopiirit sitten olisivat lakkaamassa. Riistanhoitoyhdistykset säilyvät ihan nykyisellä nimellään, mutta totta kai uusi lainsäädäntö vaikuttaa myös riistanhoitoyhdistysten toimintaan. Tässä on ihan samanlainen kuvio kuin on tuolla metsähallinnon puolella, eli siellä metsäkeskus ja sitten alueelliset metsäkeskukset niin ollaan lakkauttamassa. Tulee tämmöinen metsäkeskus Suomi, jolla on aluekonttoreja ja samaan mallin mukaan sitten tällä riistapuolellakin edetään. Tulee myös tämmöisiä riistaneuvostoja, alueellisia, valtakunnallinen ja siinä sitten tärkeille paikoille päästään ihmisiä valitsemaan. Ja tässä viime viikolla niin mietittiin tuolla MTK:ssa, että eduskuntaan ja metsätalousvaliokuntaan, että millainen lausunto annetaan. Ja lausunto pistettiin liikkeelle. Pääasiassa niin kehuttiin, että hyvää lainsäädäntöä. Ei mitään siihen suuntaan mennään. Muutamiin kohtiin niin haluttiin erikseen, että maan omistajien edustus turvataan. Tämä on yksi periaatteellinen asia, että esimerkiksi riistanhoitoyhdistyksen hallitukseen, niin kyllähän nyt melkein joka paikassa niin maanomistajiahan siellä on. Mutta me nähdään niin periaatteellisesti isona asiana, että siellä on yksi paikka, johon valitaan henkilö, ja niiden maanomistajia edustavien organisaatioiden esitysten mukaan. Koska tämä antaa vielä erityisen mandaatin sitten, että ollaan nimenomaan edustamassa tässä keskustelussa maanomistajia.
Mutta tässäkin suhteessa niin lainsäädäntö menee parempaan suuntaan, että tämmöinen teoreettinen mahdollisuus on ollut tähän saakka, että vaikka metsästysoikeus ja metsästys perustuu maanomistukseen, niin riistanhoitoyhdistyksen hallituksessa ei ole yhtään mahdollista. Nyt pitää oikein henkäistä syvään, että menetä malttiani tai ala liikaa mesuamaan, kun meillä on sitten nämä rikosoikeusasioita myös tässä. Eli tämä on ministeri Braxin valmistelemaa lainsäädäntöä metsästysrikoksista, ja siinä ollaan kyllä mielestäni lähdössä nyt semmoiseen hallintokulttuuriin ja lainsäädäntökulttuuriin, joka ei kuulu tähän maahan. Tämä on tämä petopolitiikka. Tämä on asia, missä puhutaan ja se puhuttaa. Ja siinä on huolestuneena seurannut vuosikausien ajan, että mihin suuntaan ollaan menty, koska missään nimessä niin metsästysrikoksia ei kenenkään tule hyväksyä. Mutta se, että miten kansalaisten oikeudentaju ja miten lainsäädäntö kohtaavat, ja ennen kaikkea sitten vielä hallinto, mikä tähän lainsäädännön rinnalle tarvitaan, niin kohtaavat toisensa, niin tässä on niin polttavia kipupisteitä syntynyt, ja se on johtanut siihen, että tuomittavalla tavalla niin kuitenkin niin tätä oikeutta on jossain paikoissa otettu omiin käsiin. Mutta kun katsotaan näitä tapauksia, mitä tänäkin syksynä on ollut, Savukoskella meni elinkeinoilijoilta isolta lammastilalta käytännössä lampaat siellä pitkin kairaa. Varsinais-Suomessa on ihan vastaavia tapauksia ollut. Ensimmäisenä ne on lampaat ja eteläisten paliskuntien porot, jotka tämän ongelman niin vastansa ottavat. Eli me ollaan tämän Braxin lainsäädännön myötä niin joutumassa nyt tilanteeseen, että jossa koiransa suojeleva metsästäjä tai karjansa puolustava lampuri esimerkiksi niin joutuvat pedon tappaessaan niin epäilyksi törkeästä rikoksesta, josta uhkaa vankeustuomio 4 kuukaudesta 4 vuoteen. Ja tässä pitää mainita, että tämä muuten sama skaala koskee myös, jos siinä niin tapauksen kohteena on vaikkapa saukko. Ja totta kai tämmöiseen törkeään rikokseen liittyy sitten kotietsinnän pidätykset ynnä muut. Ja väitän, siis missään nimessä en puolustele laittomuuksia, eikä niihin kenkään tule lähteä, mutta lainsäädännön tulee olla jossain suhteessa näihin asioihin. Tässä näen sen vaaran, että jos pahimmalla tavalla niin näitä ääri-ilmiöitä tuppaa Euroopassa eri puolille tulemaan, niin yhdistyy siis yhdistetään herravihaa ja yhdistetään petovihaa, niin siitä ei muuten hyvä seuraa. Eli kyllä mäkin otan, että eduskunta nyt tarkkaan harkitsee vielä jotta tämä usko tähän oikeusjärjestelmään säilyy. Hyvä juhlaväki. Tuossa jo puhun aikaisemmin yhteisöllisyydestä ja järjestötoiminnan haasteista. Olen vakuuttunut, että meidän sellainen yhdessä tekemisen tarve kaikki on säästi rakennettu, mutta kun tämä maailma on muuttunut niin nopeasti, niin niitä uusia muotoja koko ajan etsitään, että mitä kautta saadaan nuoret mukaan yhteiseen toimintaan. Ja onko se pelkästään verkossa? No, metsästysseuran toiminta osoittaa, että ei se pelkästään verkossa ole, ja että enää ole nuorillakaan pelkkää tietokoneen ääressä istumista. Se iso haaste toiminnalle on se monessakin suhteessa. Muun muassa yksi on se, että saadaan ne hirvet metsästettyä jatkossakin, että saadaan nuoria mukaan toimintaan. Ja siinä on vankka käsitys, että Simo kyllä on tässä erittäin aktiivinen ollut. Kiitokset ja onnittelut siitä. Edelleenkin korostaa vielä näin lopuksi sitä, että tämä metsästystoiminta, kaikki siihen liittyvä, on mitä paras tapa yhdistää maaseudun ja kaupungin ihmisiä. Tämä on muun muassa MTK seuraava eduskuntavaaliohjelma, joka on valmistettu yksi keskeinen teema. Yhdistetään
tämä maa ja miten se paremmin tehdään kuin tuolla erätulilla. Vielä kerran oikein paljon onnea juhlivalle metsästysseuralle ja kaikkia hyvää ja menestystä seuraavalle 50 vuodelle. Kiitos. Arvoisa Juhlamäki, hyvät naiset ja miehet. Olen kovasti otettu siitä asiasta, että minut on kutsuttu tänne metsästäjän puheenvuoro, muistelukset, miksi niitä nyt tällä kertaa sanotaankaan, mutta ohjelmalehtisessä nimenomaan muisteluksia. Ja takuu varmasti voin sen sanoa, että ne muistelukset ovat sillä tavalla ajan kultaamia, ettei ne välttämättä niistä nyt voi Raamattua rakentaa. Mutta siihen minä olen ihan systemaattisesti pyrkinyt. Onnittelut tälle seuralle omastakin puolesta. 50 vuotta on pitkä aika, josta minäkin olen jäsenenä ollut 40 tai 39 vuotta. Ja se on huima kuitenkin se kehitys ollut tämän seuran toiminnan aikana, kun itsekin muistaa tosiaan ne alkuvuodet muualta tulleena, pakolaisena, niin kuin sanotaan. Minä olen venepakolaiseksi itseäni nimitellyt, kun mä rannoilta körryttelin tänne Simoon leivän perässä. Milloin mukaan seuratoimintaan minä olen, tai Jakuhon Soini kirjoitti minulle jäsenkortin vuonna 1971. Päivämäärä ja kuukausi olivat unohtuneet, mutta siitäpä ei väliä. Aika kirjoista sen näkee. Ja melkein heti sen jälkeen, kun tähän seuraan liityin vähän pitkin hampain, kun tuolta Kairolta, suurilta Kairolta olin tullut tänne asutustaajamaan, niin tuntui kerta kaikkiaan mahdottomalta täällä harrastaa metsästystä missään muodossa. Kun meni mihin tahansa tämän metsästysseuran alueelle, niin aina auton ääni kuului. Niin se tuntui kammottavalta kerta kaikkiaan korvenpojan korvissa, mutta aika on tehnyt tehtävänsä ja olen runsaasti ja paljon erilaisia nautintoja, metsästysnautintoja saanut tämän metsästysseuran alueella, saanut paljon hyviä kavereita, paljon hyvää järjestötoimintaa ollut siinä mukana ja vieläkin tällä kertaa niin kovasti kuitenkin jollakin lailla mukana toiminnassa. Oma metsästäjän urani, jos se niin voi sanoa, alkoi niinkin varhain, ja taas kerran, että se ei ole päivän tarkka se minun alkamisajankohta. Oli vuosi 1949, minä lähdin sinä vuonna kansakouluun, minä papan kanssa tai faarin kanssa käytiin semmoisia karjapolkuja pitkin, joskus lauantai, sunnuntai aamuna, ja satimissa ja ansoissa oli lintua. Se saattoi jo olla siihen aikaankin laitonta, mutta ruoka ei ollut laitonta missään tilanteessa. Ja siihen se perustui. Ja muistan, että se metso, jonka minä mukaan äijä sanoi, sinä poika tämä selkääsi tämä metso, niin se oli niin pitkä kuin, että pyrstö ylti maahan. Ja tietenkinhän minua sitten kotona siitä kehuttiin kauheasti. Että olipa se kova mettämies tällä kertaa tulossa, mutta sitten tuli pitkä aika ennen kuin tämmöinen metsästyksellinen juttu niin kuin uudelleen alkoi. 13-vuotiaana minä hankin ensimmäisen koirani, josta siihen aikaan tietenkin se oli tuolla Tunkiolla jalostettu. Se oli kaiken viljan koira, siitä tuli hyvä lintukoira, tai semmoinen menettelevä lintukoira. Ja siihen aikaan toki hirvikoirista voinut puhuakaan, koska ei niitä ollut hirviäkään. Mutta tavoittelin se joskus niitäkin. Niin se on ollut semmoinen minun ykköshobbini kaiken iän koiratoiminta. Ja samalla tietenkin kun on koiria ollut, niitä on mennen tulee ja palatessa ollut ja runsaslukuisesti, niin se automaattisesti johti jossakin vaiheessa kenneltoiminnan
harjoittamissa aika väkevästikin. Ja vieläkin tänä päivänä niin se kuuluu minun oppiini. Ajava koira oli ensimmäinen, mitä minä täällä Simossa 71 jälkeen hankin 70-luvun alussa. Ne oli, ja onnekseni sattui heti hyvä koira, että ne on satoja riukusääriä, joita otettiin hengiltä. Se oli taaskin kyse, tai enimmäkseen kyse ruuasta tietenkin. Minulla on siitä jonkunlaiset dokumentitkin olemassa näin ajokoiralla, että joka ikinen vemmelsääri, joka lopetettiin, niin se pistettiin puukalikkaan puukolla merkki, ja ne kalikat ovat edelleenkin tuota tallessa. Rehun taskussa uskollisesti kannettiin niitä aina syksy kerrallaan. Ja sanotaan, että kaiken kaikkiaan elässäni ehkä 600-700 vemmelsäätä on saavuttanut matkan pään minun kautta. Jossakin vaiheessa sitten tällä 80-luvulla hirvikannat rupesivat nousemaan hyvinkin korkeaksi. Täällä Simossakin olin pari vuotta Simonkylän metsästysseuran mukana ajometsästysjutussa, mutta se ei oikein sillä tavalla minua sytyttänyt koskaan, että sitten rupesin ja hankin hirvikoiran alakuja, tuolta käyn Itä-Suomesta hakemassa. Ja ensimmäinen heti sattui sitten semmoinen ihan mielekäs, ihmisystävällinen koira, joka sitten toimitti hirvikoiran virkaa, ja samalla sitten siirryin porukkani. Meitä oli kokoontu, sanotaan tästä Oulun ja Lapin läänistä porukkaa, meitä oli 28 miestä, niin tuonne Kiviokivarteen Oijärven yläpuolelle hankittiin hirvimetsästysluvat ja alueet, ja siellä metästettiinkin sitten yhtä kyytiä 24 vuotta. Nyt on muutama vuoden ollut sitten jo poissa vapaaherrana, koska tuo ikäkin alkaa sanelemaan niin, että ojat on kasvaneet, mättäät on kasvaneet, että se on ihan semmoinen vääjäämätön tosiasia, että nyt ottaa huomioon, ja sekin harrastus on vähentynyt aika tavalla. Mutta kaiken kaikkinensa, onko se nyt tässä tilanteessa ruma puhua elukoiden tappamisesta, mutta tappamiseksi minä sitä otetaan henki pois, niin semmoistahan se on. Niin hirviä on kaiken kaikkiaansa minun käsien kautta menettänyt ainoansa, niin se on yhtä vaille 90. Että se on mittava lihamäärä, jos se tähän lattialle kumotaan, niin se, mutta niin kuin tuolla MTK:n puheenjohtajalle sanoisin, että se ei tosiaan ole mitään sanomaton asia ollut koskaankaan täällä metsästys, että se liha on tosi kovassa arvossa ja sitä on tarvittu ja sitä on käytetty. Siitä tietenkin osaltansa kiitokset, niin minä luulen, että nappaa tämä pahamaineinen osara. Metsät lyötiin sotaveloista niin nurin ja kasvoi uudet komeat pensikot, männiköt, koivikot ja hirvikanta lähti aivan rajuun nousuun ja sittenpä sitä onkin tässä nyt monta kymmentä vuotta niin yritetty pelata sen kanssa, että se olisi niin kuin sillä tavalla symbioosissa, että mitä ihmiset haluaa ja mitä luonto meille järkkäilee. Näistä hirvikoirista minulla sattui sitten semmoinen onnikin, että yksi niistä vielä tavoitteli lintua, joka on haluttu, mutta ei ollut ykkössaalis koskaan minulle, mutta lintujakin lukemattomia määriä, joilla nimenomaan hirvikoiran rotusilla koirilla olen saanut. Sitten joskus 80-luvun loppupuolella Suomessa nousi ja virisi uudelleen tämmöinen asia kuin karhun metsästys. Se oli ensin vielä sillä mallilla lainsäädäntöä, että sinne sai keväällä mennä hangen aikana ja sehän tuntui tosi jalolta ja mahtavalta.
hankien päältä hiihellä, vaikka ei koskaan minusta virallista karhunkaatajaa tullutkaan, mutta sainpahan olla mukana jalossa toiminnassa ja se oli todella erämaiden miesten, siellä ei naisia silloin ainakaan näkynyt, se oli erämaiden miesten hommaa, että hiiheltiin viikkokaupalla tuolla Savukosken kairoissa ja näkemättä joskus monestikaan karhujälkiä, mutta karhun metsästäjäksi sitä itsensä kuitenkin nimittiin. Olen tässä seurassa ollut jossakin muodossa toiminnassa mukana tosiaan 40 vuotta ja varmasti tuo kennel-harrastus on ollut sitten minulle semmoinen ykkösjuttu. Olen aikoinani hankkinut ajokoirapuolelta palkintotuomari oikeudet, hirvikoiran puolelta palkintotuomari oikeudet ja sitten ajavan koiran puolelta jossakin vaiheessa tuossa 90-luvun taitteessa niin hankin ajokokeiden ylituomarin pätevyyden. Muutamia kymmeniä kertoja olen sitäkin tehnyt, mutta se on jo taakse jäänyttä harrastusta. Oma terveys ei yksinkertaisesti sitä siedä, mutta näin muisteluksena niin kuitenkin se mielihyvällä olen pannut merkille, että se oli antoisaa aikaa. Tapasin paljon uusia ihmisiä, erilaisia ihmisiä, vaikka metsästäjät noin periaatteessa kaikki ovat vähän samasta formaatista kotoisin. Melkein viimeisenä asiana tässä on semmoinen asia kuin Simonkylälle ja siihen niin oleellisesti, eli Simonkylän metsästysseuralle ja Simonin metsästysseuralle oleellisesti liittyy tämä meri, joka on varmasti jäänyt jotensakin taka-alalle, mutta merellähän harjoitetaan aika paljon vesilinnustusta, hanhestusta, tänä päivänä nousevaa ja voimakkaastikin nouseva hylkeenpyynti, mutta valitettavastihan se on käynyt hylkeenpyynnissä sillä tavalla, että vanhojen miesten mukana meni tietotaito niin maan rakoon ja sitten nämä uudet hylkimiehet, jotka nyt ovat ryhtyneet toimiin, niin niiden täytyy aakkosista alkaa. Mutta eihän siinä mitään. Nuoret ihmisethän oppii ja löytyy varmasti vielä kirjallisuutta ja kaikkia semmoista, josta vähän neuvoa saa. Tähän mereen liittyy oleellisesti sellainen asia, että kun minulla on tuolla kavereitteni kanssa tuolla ulkosaaristossa jonkunlainen tukikohta, jossa voi yönsä viettää, niin mä olin kaiken iän, kun täällä Simossa oli, niin miettinyt sitä asiaa, että kun tulisi joskus niin paljon vapaata aikaa minulle, että mä voisin niin kuin merellä olla sen kevään, kun kevät ja kesä tulee. Vuonna 2002 se minulla toteutui. Työstäni sain vapaata. En muista millä ketkun konstilla sitä sain. Erkki pääsen muistaa, Jokikoko Erkki, että miten se tapahtui. Minä olin 24. päivästä huhtikuuta 16. päivään kesäkuuta niin yhtä mittaa siellä saaressa yksinäni. Ja katselin tosiaan sen kevään tuloa, kuluttelin aikaani, nautin yksittäin olosta, mutta mä kuvittelin, että minä siellä voin äänettömässä tilassa olla, mutta se spektaakkeli, mikä tuli lintujen muuton aikaan, se kesti 2 viikkoa vähintään hanhien, joutsenten, vesilintujen, pikkulintujen, kaikkien sorsalintujen, kun ne tulivat tänne Suomen puolelle ja maisemiin, niin yötä päivää kuului linnunlaulu, oli kämpässä sitten tai ei. Mutta se oli varmasti minun niin kuin metsästäjäurani lopuksi sitten kuitenkin hylkeenkin siitä näppäsin siitä rannasta ennen kuin pääsin sieltä pois, niin
varmasti metsästäjäurani huikein olotila, mitä ihminen voi yleensä itsellensä saada ja halalla. Tässäpä suunnilleen kaikki, mitä minä teille halusin sanoa. Jotakin jäi sanomattakin, mutta ei sillä väliä, kun seuraavan kerran 50 vuotta täyttyy, niin toivottavasti kuttuu minut tänne uudelleen. Minä sen sitten parsin vähän paremmaksi. Ja että kuningaslaji. Kyllä se kuningaslaji on metsähanhen pyynti. Ja sen saanti varsinkin, että pyyntihän niinkin on helppoa, mutta se saanti on joskus lievästi ongelma. Mutta siinäkin asiassa voi taas kerran kehua tai olla kehumatta itseänsä, niin se on 40 kappaletta hanhia olen saattanut valmiiksi. Ja hyvillä mielin pistellyt poskeen, että kyllä mä pidän ehdottomasti kuningaslajina hannestusta. Ja se on tänä päivänä varmasti merellä. 40 vuotta sitten ei merihanhea ollutkaan oikeastaan täälläkään kuin joitakin kappaleita. Nythän niitä on huikeat määrät ja se on minusta loistava asia. Ja lopuksi saanen hiukan kehua erää- ja merimiestaitoillani. Yhtäkään kertaa en ole eksynyt, en maalla enkä merellä. Ja joskus, jos olen ollut hiukan eksyksissä, olen tehnyt niin kuin Lapin äijä ainakin tekee. Lähtenyt suorilta reittiä kotia lähtemään. Sitten veteraanina olisi kuuleva yhteiselläkin valon ja metsästystamaa. Niin, minäkin tässä muutaman sanan metsästyksestä ja metsästäjistä. Ja voikaan poikistakin jotakin mainita. Minä olin ehkä semmoinen alle 10-vuotias vuosiluku joskus 1930-31. Naapurissa asui ulkopäällikkö Mustonen, jolla oli Suomen ajokoiran Pili-niminen koira. Koira oli ollut jo muutaman vuoden Mustosilla, mutta tämä Olli rupesi tulemaan vanhaksi ja Ollilta meni kuulu niin, että hän ei kuulu koiran haukkua. Ja nyt ei ollut, vaikka Ollilla oli poikia paljon, mutta että kun pojat ottivat pyssyn mukaan, niin ei joutunut yhtiä isäntää vahtaamaan, isänsä vahtaamaan. Niin Olli pyysi minua, etteikö minä lähtisi hänelle korvaksi. Ja niin minä menin ensimmäisen kerran mettään Turussa alle 10-vuotiaan. Tätä meidän yhteispeliä kesti muutama 2 vuotta. Me pidettiin niin, että minä olin Ollilla koirana tai korvana. Niin sattui sitten tämmöinen syyskuinen ilta. Olli tulee meille, joka ei ollut tavallista. Ne kävivät minun isä ja tämä Mustas oli vierailulla toisissaan, niin aina silloin kun tämä kaveri täytti täysiä vuosia, että se tapahtui tuommoisen 7-4 vuoden väliajan, milloin käytiin toisissaan kylässä, mutta yli ajan siitä puhuttiin kyllä paljon. No näin tämä Olli ilmestyi meille ja minua ei hirveästi ihmetetty, että mitä varten Olli tuli sille. No sitä isä vei heti Ollin salin istumaan sinne ja äiti rupesi keittämään kahvia ja minä yritin tukkeua sakkiin sinne, mutta ei minua huolittu. Minut kyydettiin sieltä pois ja minä mietin, että mikä voi olla tommonen asia ja koitin päästää korvaakin ovenrakkoa, ettei kuulisi jotakin, mutta ei siitä tullut mitään. En minä saanut selvää, että minkä takia. Ja nyt minä sitten jo huomasin sen, että kun äiti vei sinne kahvia, niin pullaa ei viety, eikä sinne viety kermaakaan, mutta sokeria. Niin minusta tuntuu, että se taisi olla jotakin virolaista, mitä siihen tuijautettiin sitten joukkoon.
Ja tätä kesti tätä aikansa, mutta niin kävi, että Olli lähtee pois ja minä jäin aivan tietimättömäksi, että mitä nyt tapahtuu. Ja Olli kävi vaan kotona ja kun se palasi sieltä sitten takaisin, niin sillä oli pienoskivääri mukana. Ja nyt pyydettiin minunkin sinne salliin, että mikä on. Ja Olli luovutti minulle sen pienoskiväärin ja sanoi, että siinä on poika sinulle pössy, ettei sitä mitään että mettällä kuljet ja sinä tuonkiparraa ei osaa mettästää, niin pyssyä se miehellä olla pitää. Ja niin minä sain ensimmäisen pienoskiväärin. Minä en tiedä, että maksoiko se mitään muuta sitten isä siitä muuta kuin ehkä niitä jonkun pirtutotiin, niin minkä ne tekivät siinä. Ja tästä alkoi sitten minun oma metsästäminen ja oli muistaakseni ensimmäinen ehto oli se, että isä vaati, että ampumakoe pitää suorittaa. No sen minä läpäisin oivasti, koska Mustosen velisten poikien kanssa niin olin niin paljon sitä samalla pienoskivärillä ampunut, että se varmasti käytti minulta. Ja niin minä sain luvan lähteä mettään ja heti ensimmäisenä mettäreissulla, kun minä menin, sitä sanotaan nyt Ojalan kankaaksi, mutta se on Haaralan kangas oikein kartoossa tai entisessä nimistössä niin se kangas. Ja siellä oli yleensä, niin siellä oli riekkoja tavattoman paljon, se oli hyvä riekko. Ja kun minä sillä päivän kottasin, niin minä tulin sieltä illalla tai ei minä nyt iltaakaan ollut, mutta että menihän sen hetken aikaa, kun aina parvi lähti lentoon, niin minä sain 5 riekkua, että kun mä ensimmäiseltä rahtireissulta tuli oman pyssyn kanssa, niin mulla oli 5 riekkua mukaan. No sitähän katsottiin jo ihmeessään kotonakin, että no herranen aika. Ja siihen puuttui jo sitten vanha isäkin, että poika täällä lähtee, eikä ole mitään mukaan, että se pitää olla reppu ja repusa kirves ja evästä pitää olla aina kun lähtee mettään. Ja isä antoi minulle nahkapalasen, että sä teetpä tuosta tuppi kirveelle, ettei sitä kirvestä voi panna reppuun niin, eikö siitä ole tuppia siinä, että se reppii kaikki reput ja saattaa tulla muutakin vahinkoa. Ja niin minä poikariepun rassasin siitä oikein raajasta kengäsnahasta niin tupeen kirveelle ja se kirvestuppi on edelleenkin voimassa, se on tällä elossa ja kiertänyt minun mukana kaikki nämä vuodet, mitä minä olen mettästänyt. Ja niitä mettästysvuosia kertyy kai vissiin yli 60, mitä on, että niin kauan aikaa se on se kirves pysynyt siinä tupessa. Kirveitä on vaihtunut kyllä useampia siihen. Ja tällä hetkellä se samainen kirves ja tuppi, joka on kaiken tärkein, niin se on Espoossa minun tytön pojalle annettuna. Koska tämä tyttö, jonka poika se on, niin se on erinomainen partiolainen ja kulkenut luonnossa ja kulkee edelleenkin, niin se on niille niin tämmöisenä muistoesiinä siitä, että se on niin minulta lähtössä. No näin tässä, mistä se on alkanut tämä minun metsästyshomma. Mutta sitten täytyy kai vissiin palata siihen, että kun meitä metsästäjiä monesti, niin meitä sorretaan tai ei sorreta, mutta meitä pidetään niin pikku pilkkana, että se on niin kuin, esimerkiksi, että se on juoppojenkin homma, että eihän ne muuta tee siellä muuta kuin kulkevat ryyppäämässä mettäreissuun. No minä voin kertoa semmoisen tarinan, täällä on varmasti henkilöitä, jotka tunteepi semmoisen kun Erkki-nimisen miehen Kemiläisen ja toinen oli Eemeli, joilla oli yhteinen koirakin aina ja aina kulkivat yhteisellä ei ryyppyreissulla kuin jahtireissulla. Mutta nyt ne olivat tämmöisellä jahtireissulla ja olisiko siinä ollut toistakin pikkusen joukossa niin tuolla Maurun perällä. Ja kun ne menivät mettään, niin siellä oli isäntä hevosen kanssa siellä tiepuolessa, niin se Erkki kysyi, että ja ollaanko isäntä jahtimiehiä? No, isäntä sinne hetken aikaa katsoi ja sanoi, että ei hän ole jahtimiehiä, mutta muuten ryyppymies kyllä. Ei, anna pullo heti. Ja näin sai tämä Mauri isäntäkin sai sitten ryypyt tästä, no se siitä.
Jos sitten kertoisin tämmöisen, joka on noin niin kuin karrikoiden pikkusen tottakin ja pikkusen siinä saattaa olla löysää. Mutta joka tapauksessa Kemissä oli maalaiskunnassa Kemin maassa. Oli semmoiset kuin piirimestaruuskilpailut Suomen ajokoirille ja minä olin tämän kilpailun johtajana sitten. Lauantai-päivä oli mennyt mettässä hyvin. Kaikki koirat oli tulleet maastosta pois ja paperit oli selvitetty ja alkoi niin kuin illan ootto ja se, että niin kuin valmistautuminen seuraavaa päivää varten. Mutta kaikki koiramiehet sen tietää, että se kennelhenki, niin se on tavattoman uuvuttava. Ja niin käy aina usia koeja, varsinkin vanhan aikaan, niin yhä enää niitä oli aina enenevässä määrässä vaan niitä kennelhengen uuvuttamia jäseniä. Näin niitä kävi täälläkin, että niitä uupui sinne käpylän lattialle, niitä oli siellä sun täällä, niitä uupuneita miehiä. Minä olin sitten kilpailun johtajana, kun olin, niin minä olin siellä kansliassa, missä oli kilpailukanslia. Ja tänne kertomeita oli siinä Lenna Helisten Lenna oli ja Keskimaun mikäs se nyt on? Arvo se nyt on. No joka tapauksessa, ja meitä oli 3-4 miestä oli siinä ja siinä ruvettiin tietenkin kehumaan koiria ja niitä, että miten ne ajaa. Ja siinä oli ajatettu jo itsensä kenenkin koiraa, niin tuli Helisten Lennan vuoro löysätä koira irti ja Lenna löysi ja sitä kuunneltiin ja Lenna kertoi sitä, että missä se ajo menneepi. Ja välillä tuli pieniä katkojakin, mutta sitten sattui niin, että tuli pieni katko, mutta se 1-2 saikin jäniksen taas näköiseltä, tuli tupura lähtöjä. Ja se tuli niin kiihkiänä meitä kohti, että Lennakin oikein kyykisti kymaraa ja kun se meni niin kuin ohi siitä, niin se Lenna kysyi, että näkikö kukaan jänistä. Niin samassa koputettiin ovelle ja minä, että voi hyvänen aika, että mikähän se on nyt on. Ja meni varovasti aukaiseen, että oli hiilihiljaisuus siinä meidänkin huoneessa raottaa sitä ovia. Niin se oven takkaa oli Parpala Kalle, Jahti Kalle, joka ehkä kaikki koiramiehet, ajokoiramiehet tuntee sillä nimellä paremmin. Oli sillä oven takana ja kun mä aukasin oven, niin Kalle sanoi, että ampukaa pojat se jänis, että päässään nukkumaan. Tässä ampua meitä. No niin, tämmöisiä sieltä sattuukin. Mutta nyt minä olen tässä pikkusen niin kuin jo huolissani ollut. Minä itse olen jo niin paljon huono liikkumaan, että minusta ei ole enää muuta kuin joskus, kun sattuu hyvä kaveri olemaan, joka antaa mahdollisuuden siihen, on saanut käydä kuuntelemassa koira-ajua, että minkälaista se on. Että kun te vähenee, nuori porukka vähenee. Ja sen vähenemisen myötä niin paljon katoaa taitoa ja tämmöistä luonnossa elämisen mahdollisuuksia, niin se häviää kokonaan. Täällä on varmasti jo paljon isiä täälläkin tilaisuudessa, että mettässä niin saisi säädä, niin tuskin se on jyvälle siitä, että mistä on kysymys. Täällä on hyviä koiramiehiä, täällä on pulkat, on vastapuun Raimua ja on monta muuta, jotka ovat koiran kasvattajia oikein. Pulkka on jopa palkittu tänä vuonna kasvattajan ominaisuudessa. Että kyllä täällä niin kennelpuolelta olisi oikein hyvää aineesta, kun vaan saataisiin toimiksi se, että lähtisitte viemään kunnolla asiaa eteenpäin. Tämä olisi minun toivomus, että minä vielä näkisin sen, että on jossain ilmoitus, että esimerkiksi koululaisia kerätään jonakin kauniina syyspäivänä ja viedään mettään kuuntelemaan, mitä se on, ja toteamaan, että mitä metsästys oikein tuolla käytännössä on. Niin sieltä voisi lähteä tämä viritys siihen, että näitä nuoria lähtisi tulemaan mukaan.
ei tämä menesty tällä lailla, että niin kuin minä katson täältä takkaan, niin minä katson, että onko muoti muuttunut niin, että kun on, kaikilla alkaa olla harmaa pää, vai onko sitten niin, että se on iän painavaa se harmaus. Jokuhan tässä täytyy olla, että päät alkaa olla harmaa. En minä tämän enempää teitä vaivaa. Kiitoksia, että sain muutaman sanan teille sanoa ja toivottavasti niin te järjestätte tänne nuorille jonkun tilaisuuden. Ja seuraavien paljon onnea ja menestystä tuleville vuosille. Kiitoksia. Simonkylän metsästysseura täyttää tänä päivänä, tai se on täyttänyt 17. elokuuta 50 vuotta. Jos mä muutamilla tätä muistelisi, tätä seuran perustamista ja näitä aikoja tässä. Simonkylän metsästysseura perustettiin 17. elokuuta 60 Simon Pirtti. Perustavassa kokouksessa oli paikalla 27 henkilöä. Kokouksen puheenjohtajana toimi Rauno Hepola ja Kauko Pahmila. Muistellaanpa aluksi vuotta 60, jolloin Simonkylän metsästysseura perustettiin. Simonkylän asukasluku oli 4073. Pekka Vilmi toimi Simonkylän valtuuston puheenjohtajana ja Emil Aspegren hallituksen puheenjohtajana. Selma Lappalainen hoiti kunnansihteerin tehtävät, Elsa Miettunen kirjanpiton ja Erkki Marttila, eli isäni, hoiti mestarin tehtävät. Einari Jounela oli kunnanlääkärinä ja Anna Äijälä terveyssisarina. K.S.J. Matilassi oli kirkkoherrana ja Tauno Kalppinen kanttorina. Yläpoliisina Arma Silvo, Viljo Knittilä ja Sulo Miettunen. Varmistivat, että järjestys säilyy ja pojankoltiaiset pysyvät Kaitalla tiellä. Maatiloja Simonkylän metsästysseuran alueella oli 45 kappaletta, joissa pidettiin lehmiä, lampaita ja hevosia. Sivutuloja hankittiin kalastuksella ja hylkeen pyynnillä. Kalastettiin lohta, muikkua, siikaa, ahventa, haukia, rysillä sekä pikkuverkoilla. Hylkeenpyynti aloitettiin syksyllä verkoilla ja saalit olivat hyviä. Hylkeestä maksettiin siihen aikaan tapporahaa. Simojen uitto ja sortteeri työllisti kesäaikana kylän miehet ja naiset ja nuoret. Viimeinen uitto oli Simojoessa 1964. Pankkeja Simossa oli 3. Simon säästöpankki, sen hetkinen johtaja Eilis Hanhivaara, Simon osuuspankin johtajana Risto Simoska ja Postipankki, joka toimi postin yhteydessä joka kylään. Rantakangas Sähkö Oy hoiti sähkövirran tarpeen simolaisille ja kuivaniemeläisille, johtajana YK Nortio. Televisio teki tuloaan koteihin, koelähetyksiä lähetettiin ja konkurssiharavia alkoi ilmestyä talojen katoille. Sodasta palanneet miehet ja naiset olivat parhaassa iässä. He olivat perustaneet perheet, rakentaneet tilansa ja elettiin toiveikasta ja hyvää aikaa. Kaikilla oli töitä ja uskottiin maatalouden kalastuksen tuomaan hyvinvointiin. Ihmisten vaatimukset eivät olleet kovin korkeat, kunhan jokapäiväinen leipä oli turvassa. Vuosi 2010. 50 vuotta myöhemmin. Maa- ja lypsytiloja Simonkylällä on 10. Kalastus on suurelta osin kielletty Simonkylän alueella. Hylkeenpyynti rauhoitettiin ja hylkeille perustettiin suojelualue Möylylehtoon Tornion edustalla. Jos joku suojelu on onnistunut, niin hylkeen, sillä niitä on nyt Perämerellä tuhansia yksilöitä. Vaikka kaikki Lapin metsästäjät lähtisivät hylkeen pyyntiin, ei vuoden kasvutuottoa saataisi pidettyä kurissa. Hyljekanta on niin suuri, ettei ihminen pysty omilla toimillaan rajoittamaan kantaa, ellei luonto hoida tätä tehtävää.
Seuralle on myönnetty 2 vuotena 5 harmaan hylkeen eli hallin kaatolupa, joita ei ole käytetty. Simon edustan hylkeet ovat pääsääntöisesti norppia, jotka ovat rauhoitettuja. Simonkylän metsästysseura ryn perustaminen. Tarve paikallisen metsästysseuran perustamiseen tuli ulkoisista paineista, koska Simonkylän alueella sijaitsi hyvät metsästysalueet, varsinkin vesilintujen pyyntiä ajatellen. Alueet houkuttelivat metsästäjiä Simonkylälle muualta, ja kun metsästys ei ollut järjestäytynyttä, seuran perustamiselle pantiin vauhtia. Simonkylän metsästysseura perustettiin tässä samaisessa talossa elokuun 17. päivänä 60. Nimeksi seuralle tuli Simonkylän metsästysseura. Seuran alueeksi nimettiin Simonkylä, Simon asemakylä, Honkalonperä ja Hepola. Seuran toiminta-alue sijoittuu Lapin ja Pohjois-Pohjanmaan maakuntarajan, Simon Alajoen linnustajien, Simonen metsästäjien ja Pohjois-Rannan metsästäjien alueiden väliin. Yhdistysrekisterin seura merkittiin 20. maaliskuuta 60. Alkuajat seuran johtokunnalla meni järjestäytymisasioiden hoitamisessa, joihin jouduttiin käyttämään myös asiantuntija-apua. Alkujärjestelyjen jälkeen seuran toiminta on hakeutunut huomilleen. Vuosikokoukset pidetään tammikuussa, jossa valitaan seuran toimihenkilöt, käsitellään toiminta- ja talousasioita ja hyväksytään seuran uudet jäsenet. Kesäkokoukset elokuussa. Alkuajan metsästyskiistoiltakaan ei vältytty. Tiurasen metsästys hiersi Simoniemen ja Simonkylän metsästäjien välein. Kyseessä oli vesilinnun pyynti Känin alueella, joka kuului Simoniemeläisille. Tämäkin asia ratkaistiin Tiurasessa nuotiolla neuvottelemalla ja sovittiin, että Simoniemen metsästäjät metsästävät omilla alueillaan ja simonkyläläiset omillaan. Sopimus on pitänyt pieniä koukkauksia lukuun ottamaan. Suhteet maanomistajiin ovat säilyneet hyvinä, johon osaltaan ovat vaikuttaneet maanomistajapuheenjohtaja Kalle Lammassaari 60, 69, Armas Onkalo 70, 89 ja nykyinen puheenjohtaja Antti Marttila 90 alkaen. Seuran sihteerinä ovat toimineet Pertti Huttula, Bengt Laisalmi, Soini Jakunaho ja Martti Martti. Yhteistyö muiden seurojen välillä on tiivistynyt vuosien saatossa. Esimerkkinä Simon Hirvien yhteislupa, joka on ollut käytössä 20 vuotta. Alkuajan tehtävää hoiti Pekka Pitkäkari Veitsuon metsästäjistä 2 vuotta, jonka jälkeen Taisto Partola Simon Alajoen linnustaista jatkoi tehtävää noin 10 vuotta, mutta joutui sairauden takia luovuttamaan tehtävää Lauri Karjalaiselle Alaniemen metsästäjistä. Tehtävä ei ole kiitollisimpia, eikä palkkakaan ole Fortumin pääjohtajan palkan tasolla. Simon riista-autoyhdistyksen hallituspaikat on vuosien saatossa pystytty sopimaan neuvottelemalla, ei äänestämään. Merkkitapahtumia seurassa 20 vuotta marraskuun 21. päivänä 82 pidetyssä Peijässä juhlittiin seuran 20-vuotistaivalta ja jaettiin vasta painosta tulleita Simonkylän metsästysseuran pöydästantaaleja. Standardin suunnittelusta vastasi sen hetkinen johtokunta ja Marja Liiteen nykyinen Pekka istuu täällä paikalla. Seuralle hankittiin myös oma mustavalkoinen metsästyskartta, jota omakustannushintaan välitettiin seuran jäsenille. Kartan valmistelusta vastasi kokonaisuudessaan Raimo Uttula. Seuralle päätettiin hankkia myös oma metsästysmaja. Paikaksi valittiin Syvälahden ranta, Honkalonperä. Alue vuokrattiin Simon Jakolinalta kesäkuun 17. päivänä 75 20 vuoden vuokrasopimuksen.
Iisa ja Armo Sonkalo lahjoittivat vanhan nistikehikon, joka siirrettiin talkoovoimin kyseessä oleva alueelle. Maja oli noin 20 vuotta seuran jäsenten käytössä. Tuli tuhosi majan 98 käyttökelvottomaksi, jonka jälkeen alue siivottiin ja vuokrasopimus purettiin Simonkylän jakokunnan kanssa. Maja oli vakuutettu 25 000 markasta, jonka vakuutus korvasi. Seura on ylläpitänyt Kiikarin kalamaja, joka on kaikkien kulkijoiden käytössä. 30 vuotta. Simonkylän metsästysseuran 30-vuotisjuhla tehtiin Simonpirtillä 18. päivänä marraskuuta 1990 Peijasten yhteydessä. Tuohon kokoontui kyläläisiä ja tutsuvieraita noin 450 henkeä. Lämminhenkinen tilaisuus kokosi vanhoja tuttuja koulukavereita yhteen, muisteltiin menneitä ja suunniteltiin tulevaa. Juhlapuhujana oli riistapäällikkö Teuvo Eskola, seuran terveiset esitti puheenjohtaja Antti Markka. – 40 vuotta. Seuran 40-vuotisjuhla pidettiin Simonpirtillä 12. päivänä marraskuuta 2000. Peijasin juhliin kutsuttiin lähialueen seurojen edustajat, Simon riistanhoitoyhdistyksen edustajat ja Simon sotaveteraanit puolisoina. Peijasissa kävi ruokaleita noin 500 henkeä. Vuonna 2001 Halluan ja Hepolan hirviseurat rakensivat Lahtivajan Simon Pirtin pihaan, jossa oli ennen Simon Pirtin liiterit ja puuseet. Hirviseurat tekivät Simonkylän metsästysseuralle Simon nuorisoseuralle samalla varaston ja liiterin vastineeksi rakennuspaikan vuokrasta. Vesi ja sähkö saadaan Simon Pirtiltä. Jälkimittarilla Lahtivajassa on osakkaita 33. Rakentamiskustannukset katettiin lainalle osuusmaksuja. Majassa on kylmiöt, vesi, lihamöllyt, vannessaa ja vakuumit. Erityiskiitos Vajan saanille lankea toimi Kylmäsormi Esa Lammassalanta. Metsästysseura on mukana Lahtivaisen yhtellä osuudella. Simonkylän metsästysseura on osallistunut Simonkunnan kutsuvierailulla järjestettyihin Simon-jahteihin Halluan ja Hepolan hirviseurueella. Seuran alueella on järjestetty yksi ajo Hallualla, jossa kutsuvierat ovat olleet passissa ja seuran hirvimiehet ajomiehenä. Saalit ovat vaihdelleet vuosittain Simonkunnan kustantanut jahtijärjestelyt ja ruokailut. Simonkylän metsästysseuran pöydästantaaleja on jaettu 46 kappaletta ja on viimeisenä, jota on tässä tilaisuudessa paljon teroitettu, niin minä luen tämän nuoren metsästäjän silmin. Sain ensikosketukseni metsästystoiminta vuonna 1983. Jos mulla ääni vähän värisee, niin tämä nuori metsästäjä on perjantaina leikattu toisen kerran. Ja nyt on niin toivota, että se paranee. Ollessani vain 5-vuotias, tuolloin isäni oli mukana hirvenmetsästystoiminnassa. Hirviporukka oli kotitalon pihalla puhdistamassa päivän saalista. Seura oli ampunut ison uroksen, jonka mahtavuus vangitsi pienen pojan mielenkiinnon. Tuon päivän jälkeen olin myyty metsästystoiminnalle ja aina valmiina lähtemään mukaan metsälle. Metsästysinnostukseni on jatkunut aina noista päivistä saakka ja syksynä 2010 tulee kuluneeksi 22 vuotta siitä, kun pääsin mukaan hirviporukkaan. Pienenä metsästäjän alkuna seurasin isäni ja muun hirviporukan jalanjälkiä jahdeissa. Opin hirvenmetsästyksen Salolle. Vuonna 1993 ollessani 15-vuotias sain ensimmäisen hirvikiväärin ja pääsin mukaan passimieheksi. Tuon syksyn jahtin kruunasi ensimmäinen hirvisaaliine, joka lisäsi metsästysintoa entisestään.
Hirvenmetsästyksen lisäksi myös muu metsästystoiminta on saanut osan mielenkiinnostani. Ja sorsa- ja metsäkanalintu- ja jänisaksissa tulee käytyä kaveritten kanssa vuosittain. Syksyn jahtikauteni aloittaa perinteisesti sorsajahti, johon valmistaudutaan pitkin kesää. Metsästysharrastukseni ansiosta olen oppinut liikkumaan luonnossa ja nauttimaan siitä. Ja myös kunnioitukseni luontoa kohtaan on vuosien aikana lisääntynyt. Metsästystoiminta on tosi paljon muutakin kuin vain metsällä kulkemista ja itse metsästystä. Seuran toiminnan yksi tärkeimmistä muodoista on ampumaratatoiminta, jolla pyritään tukemaan harrastuksen teknistä osaamista. Metsästysseura järjestää jäsenille viikoittaisen harjoitusvuoron ampumaratalla ja sekä erilaisia kilpailuja. Itse olen kokenut, että harjoittelu ratalla on parantunut taitojani aseenkäsittelijänä sekä auttanut huomioimaan turvallisuusseikat aseiden käsittelyssä. Erilaiset ampumakilpailut radalla tuovat sopivasti rentoa leikkimielistä lisää harrastustoimintaan ja ne yhdistävät metsästysseuran porukkaan. Vaikka kilpailussa kilpaillaankin toisia vastaan, silti muistetaan myös kannustaa kavereita. Mikäli viime aikoina paljon puhuttu aselain muutos menee läpi, vaikuttaa se myös vääjäämättä nuorempien metsästäjien intoon jatkaa harrastustaan ilman oikeutta aseeseen. Mielestäni metsästysseurojen olisikin tässä tilanteessa nostettava metsästys esiin antoisena harrastuksena ja nuoret on otettava aktiivisesti mukaan jo ensimetreillä. Näin heistä saadaan harrastuksen pariin uusia aktiivisia metsästäjiä aseenkantoluvan saatuaan ja mielenkiinto pysyy yllä. Koen, että osallisuuteni erilaisissa metsästykseen liittyvissä järjestystoiminnassa on laajentanut näkökantojani ja muuttanut positiivisesti suhtautumistani metsästystoimintaan. Metsästysharrastuksena on ollut antoisaa ja sitä kautta olen saanut runsaasti uusia kavereita ja tuttavuuksia ja metsästyksen kautta saamani ovat olleet ainutlaatuisia ja ikimuistoisia. Toivon, että voin osaltani jatkaa tätä iloa eteenpäin uusille sukupolville, jotta metsästystoiminta jatkuu virillinä Simonkylän metsästysseuran alueella vielä seuraavat 50 vuotta. Kiitoksia, että jaksatte kuunnella. Minä luin osan tästä historiikista. Nämä on lähetetty kutsuvieralle, tämä historiikki. Ja niitä on sitten, Esa on kirjannut tuonne ylös, niitä on toimitettava joka haluaa. Kiitoksia. Lapin riistanhoitopiirin myöntämiä ansiomerkkejä ansioituille metsästäjille. Ja Juha tuossa juhlapuheessa viittasikin tähän riistahallintouudistukseen. Nämä on ehkä viimeiset ansiomerkit tässä muodossa, mitä jaetaan. Että niistä tulee todella arvokkaita merkkejä tulevaisuudessa. Koska siitä uudesta riistahallinnosta nyt ei ole vielä niin ihan selvä koko organisaatio, miten se menee. Mutta pääpiirteintähän se on sillä, että riistanhoitoyhdistys pysyy samanlaisena, riistanhoitopiirin hallitus lakkaa olemasta ja metsästäjän keskusjärjestö lakkaa olemasta. Ja sitten tulee valtakunnallinen riistakeskus ja sitten riistanhoitopiirin hallituksesta tai riistanhoitopiiristä tavallaan tulee alueellinen riistaneuvosto. Mutta sitä en ihan vielä mullekaan selvännyt sitä alueellista päätäntävaltaa siinä lähdettäisiin, että miten se tulee käymään. Mutta tämä uudistus ehkä tulee voimaan ensi vuoden alusta.
Ja ensimmäisenä kutsun tänne eteen niin Marttila Markko. Riistanhoidon ansiomerkki. Lapin riistanhoitopiiri on myöntänyt teille Markku Ensio Marttila Metsästäjän keskusjärjestön riistanhoidon ansiomerkin osoittaakseen kiitollisuutta ja tunnustustaan riistanhoidon hyväksi tekemästään arvokkaasta työstä marraskuun 3. päivä 2010. Olepa hyvä. Onneksi olkoon. Ja tiedän, että Markulla on todella mittava ura tässä järjestötoiminnassa. Haluatko sanoa jonkun sanan? Ja seuraavaksi kutsun tähän eteen Anttila Tauno, Huttula Raimo, Kukkonen Bruno, Marttila Antti, Valper Väinö ja Ylikärpä Markus. No niin. Lapin riistanhoitopiiri on myöntänyt teille Tauno Anttila, Huttula Raimo, Kukkonen Bruno, Marttila Antti, Valper Väinö ja Ylikärpä Markus Metsästäjän keskusjärjestön hopeinen ansiomerkki osoittaakseen kiitollisuutta ja tunnustustaan metsästyksen ja riistanhoidon edistämiseksi suorittamistanne esimerkillisestä ja ansiokkaasta työstä. Marraskuun 3. 2010. Niin minäpä lähden täältä sitten jakamaan. Tauno. Mulla loppuu kädet. Ja Huttula Raimo. Huttula Raimo. Kukkonen Bruno. Marttila Antti. Valper Väinö. Ja Ylikärppä Markus. Nimeni. Kiitos. Kiitos. Onko tässä? Ja aplodeja merkki sai. Anna Markulle se puhelin. Eikö sieltä tule pronssiset? Täältä tulee vielä. Kiitoksia. Ollaan sillä, että kaikki on täällä. No niin, käyn. Ja seuraavaksi kutsun tänne eteen Aarasen Teijo, Haatainen Pekka, Kissa Heikki, Jakua Markku, Marttila Ari-Pekka, Pekkala Sami. Joo. Simon riistanhoitoyhdistys on myöntänyt teille Haaranen Teijo, Haatainen Pekka, Hissa Heikki, Jakuhan Markku, Marttila Ari-Pekka, Pekkala Sami, Metsästäjän keskusjärjestön pronssisen ansiomerkin osoittaakseen kiitollisuutta ja tunnustusta metsästyksen ja riistanhoidon edistämiseksi suorittamastanne ansiokkaasta työstä marraskuun 3. 2010. Haaranen Teijo,
Essa Heikki. Marttila Ari-Pekka. Ja Pekka Lasanen ei ole paikalla. Niin, ja kun on Markku. Vedään. Onko se ollut? Ja Pekka Lasami ei ole paikalla, niin toimitetaan myös. No niin, Simonkylän metsästysseuran puolesta kutsun vielä tänne Jouko Lammassaari, Lauri Karjalainen ja Esa Lammassaari. Siinäpä nämä miehet. Ei se niin väliä. Vaihdetaan paikkoja. Mä sanon, että mä oon tullut pikkapäin. Vaihdetaan paikkoja. Jouko Lammassaari, Lauri Karjalainen ja Esa Lammassaari kiitokseksi ja tunnustukseksi siitä pyyteettömästä pitkäjänteisestä työstä, jota olette tehneet Simonkylän metsästysseuran hyväksi. Haluamme antaa teille seuramme pöytästantaan. Näitä saattaa vaihella sillä lailla, että tulee sitten uudestaan. Ei se ole Lauri, missä se on Lauri. On. Lauri. On. Kiitoksia. Siitä ei voi hyötyä. Ei ole Jouko. Aha, sitten on Esa. Ootpa hyvä. Kiitos. Ja Esa. Kiitoksia. Komia on vielä. Tämä on hieno. Ja. Sinä sait ensimmäisen, mun saat yhtään. Merkin saajien puolesta haluan kiittää Simon riistanhoitoyhdistystä, Lapin riistanhoitopiiriä näistä saamastamme tunnustuksesta. Kiitoksia teille kaikille. Arvoisa juhlaväki, minä olen ystäväksi Maksniemistä ja onnittelut vielä omasta puolestani juhlivalle seuralle. Olen Lapin Kennelpiirin hallituksen edustajana palkitsemassa seuranne ansioituneita kennelmiehiä. Ja saisinko tänne eteen Raimo Vastapuun, Markus Ylikärppä, Raiko Torvela ja Pentti Tulkka. Oliko siinä Erkki Torvela? Joo, kyllä. Erkki! Come on! Eli Erkki Torvela, eikö kuulunut? Kuulunut. Eikö Raimo? Eli Lapin Kennelpiirin hallitus on Simon Kenneljaoston esityksestä myöntänyt Lapin Kennelpiirin kultaisen ansiomerkin
Pentti Pulkalle, Raimo Vastapuulle, Markus Ylikärpälle ja hopeisen ansiomerkin Raimo Torvelalle kiitoksena uutterasta kenneltoiminnasta. Se jatkuu sulla edelleen myös. Ja Raimo Torvelle anteeksi, mä sen olen Erkkiin. Kiitos, kiitos. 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 Palkittujen ja muistettujen merkin saajien puolesta parhaat kiitokset Lapin kennelpiirille, näinhän se oli. Minä kyllä vähän menin sanattomaksi sillä tavalla, että yllätin täysin. Kultainen merkki on sentään kovan työn ja sellaisen takana, että jos minä vaan olen semmoista salaa tehnyt, niin tietenkin mukavalta tuntuu, ja niin varmasti meistä muistakin muistettujen puolesta. Paljon kiitoksia teille.
ponteva Pohjolan äärellä on, se on entiskaistojen manner. Niin rohkea reima ja horjumaton, se on muistutus mainio manner. Tämä maa minun mieltäni minusta, se on 10 virran maa. Se on tuhkasen talvi taivaastu, kun kakkanen parhaan räikkää. Ja tunturilla olen huomattu, se kallion läikkää. Niin sieltä he nostaa juhlista, tämä 10 virran maa. Kesäaurinko tuontana valvottu ja viettänyt työtöntä yötä. Ja vaipunut hienoon haaveilun, kai katsonut luojan työtä. Enten haastuuta voin hoitaa, oi 10 virran maa. Olet voiman ja vipauden kotimaa, tätä kannat kaksoisleimaa. Se mieleni toivo ja toinnutta, se